Tänään täällä nyt on ikkunan mallikatselmus, että ensimmäinen ikkuna on kunnostettu ja sitä katsotaan nyt sitten, että miltä se näyttää. Tässä nyt näkyy nämä lopulliset värit. Aikaisemmassa mallikatselmuksessa on jo hyväksytty tämä keltainen ja valkoinen vuorilaita ja sokkelin ruskea, mutta silloin ei vielä ollut ikkunaa paikallaan ja nyt on tullut tämä ensimmäinen kunnostettu malli-ikkuna tänne, jossa näkyy tämä tuleva vihreä väri, joka on kyllä hyvä, semmoinen kuin pitää olla. Että sitten on keltainen talo valkoisin vuorilaudioin ja vihreän ikkunoin tästä tullessa, mikä on hyvin tämän aikakauden tyypillistä väriä. Vanha kunnostettu ikkuna, joka on täältä katsottuna hyvin siististi kunnostettu. Minun nimi on Marko Lille ja tässä on sitten Wellingtoni paja, mistä me kunnostaa ikkunoita. Eli Wellington on kunnostanut ikkunoita lähes 20 vuosi. Olemme aika muutama historiallista paikkaa Helsingissä kunnostanut. Ja tässä ne vanamäntylikkunat on kasaan laitettu tällä hetkellä. Sitten me otan kaikki maalit pois ja lasit vähäksi ajaksi pois ja laitamme uuden kittipohjaan tähän, että olisi tuuli kestävämpi. Sisäpuoleltakin otetaan kaikki maalit pois. Puu on aika kova näitä, aika hyvä laatu. Eli kannattaa kyllä kunnostaa näitä. Pyritään säilymään sitä vanhaa lasi vielä. Jos joku rikkinäinen on, sitten meillä on sitä vanhasta rakennuksessa otettu lasi ja me laitetaan se konelasi sinne talteen. Se on joskus samalla luvulla. Mun mielestä pitää aina säilyttää niin paljon kuin saa. Eli erittäin, jos se puu on aika hyvin kestänyt 50-60 vuosia kyllä, ja sitten sen jälkeen sillä ei ole tapahtunut mitään, niin sitten kyllä se kestää vielä. Ja uusien ikkunoiden ei tehtä niin hyvin tänään. Tässä on sitten puu puhdistettu ikkunapoka. Tässä on näkevillä, että me olemme laittanut lasit uudesti kiinni kittillä. Ja tässä pari poka nyt on se just tänään maalattuna. Eli työselostuksen mukana on sitten ulkopuolella meillä pellavöljymaali ja sitten on pellavöljy kitti. Eli kittauksessa me sitten pohjamaalataan ensiksi lasiurat. Muuten se pellavöljy kitti öljy imeltyy puun ja se kuivuu. Eli se on ensimmäinen prosessi ja lasit kuitenkin puhdistetaan ennen kittin asennusta ja ihan vanhanlaatuinen prosessi kittiveitsillä ja niin kuin tehtiin aikaisemmin, niin me olemme tehnyt täälläkin. Eli tää tulee sitten kitti pitää kuivua joskus 3 päivää ennen kuin saa maalata. Ja sitten menee pohjamaali vielä erikseen tähän kittin päälle ja sitten tulee 2 pintaa. Tässä on nyt näkevillä, että on leikattu pois sisäosa, mihin tulee uusi karmi. Ja sitä ei kiinnitetä tähän ruuville millään, vaan ne menee erikseen puurungon. Ja tähän väliin tulee arkkitehtipiirustuksen mukana tiivistä. Suomessa on kaikki sen aikana tehty ikkunat on ihan aika hienot, kovat puut, että vaikea sahatakin sitä, että kyllä se on mänty, mutta se on aika kova ja kestävä puu ja varmaan se sahaus on tapahtunut oikealla ajalla, että mikä se ihmettely on, mutta että aika hyvä puu ja se kyllä kestää, että jos se olisi jotain pehmeättynyt, sitten me kyllä vaihtaa semmoiset alasarjat. Mutta me kunnostaa näitä ikkunapokia ja me hiotaan puu puhtaksi joskus 3-4 päivässä yksi kaveri. Eli sitten pitäisi olla kaikki lasitetut maalauksen valmiina, tulee yhdeltä mieheltä. Mutta että kyllä se prosessi on hidas, mutta tulos on samassa myös hieno. Jos mä olisin tullut vaikka niin takakautta, mutta mä en pääse tästä läpi eikä pääse. Siinä se on muuten moista. No on kyllä tosi hienot noi vanhat ikkunat nyt kun on kunnostettu tuohon
Että siis jotenkin nyt kun nuo puitteet on vielä maalattu ja laitettu kuntoon, niin se niinku korostuu, että ne on niinku vanhat, mutta niissä on hyvä maali pinnassa. Kyllä, ja toi vedetty lasi, se tekee semmoista tunnelmaa, jos osaa sitä katsoa. Se on ihan mahtava. Museovirastohan hyväksyi ton värin ja en ihmettele, koska se toimii tosi hyvin, että se ei ole mitenkään semmoinen räikeä tai liian moderni, että toimii. Tosi nätti. Joo, tästä tulee kyllä tosi valoisa, kun on 3 suuntaan ikkunat. Kyllä, ihan mahtavat ja isot ikkunat. Ja puita näkyy kaikista ikkunoista. Toisella puolella on ihan puisto ja toisella puolella pihapuita runsaasti. Vanhan lasin läpi tulee eri tavalla se valo. Niissä näkyy pieniä epätasaisuuksia. Ne ei ole silleen tehdastekoisen näköiset.